Terve, mikä se nimi on? Minun on Uloksia, tervetuloa. Mun nimi on Pari. Mä minne ajanoin, että hyvää huomenta, Paprikan pannu. Huun numerkki. Töihin siinä, huun numerkki. Joo, mä olen taas soittanut äsken Paprikan pannu ja komentin sitä töihin ja sanoisin sille hyvää huomenta ja niin vastain. Soitin kyllä tasoin 8:00 kaikkinenkin, kun mä kuvasin TikTok-videon, niin en mä sitten kerjeen nyt soittamaan ennen sitä tasoin 8:00. Kun yleensä mä oon soittanut 7:59 ennen 8:00. Joo, nyt mä soitin siinä jotain 8:01. Et, joo, hyvää huomenta, Paprika pannu töihin siinä. Joo. Töihin siinä. Et. Mä annasko arvaa, että paprikapannu on taas että se on taas myöhässä niin kuin aina. Se on aina jossakin 9 maissa töissä, vaikka sen pitäisi olla 9. Mä olen nyt ottanut se kesällä tavoitteeksi, että mä oon aina ennen 9. Töissä. Nyt kun koululaista menee ohi, niin silloin en soita musiikkia, vaan mä kuvan videota. En mä tiedä, miksi mun pitää aina aamuksi kuvaa niin iso tason videota. Siinä meni naapuri. Lähinaapuri. Joo. Kyllä. Mä en mä leitä, se taas menee 9 vuohan noitteissa. Aamu 9 menee 12.
hän herää aina 8:00 ja sit hän on niin saa kotiin hitaas heräämään. Näin. Hitaasta toimelia aamusi. Hän ei ole yhtä virkeä aamulla kuin minä olen. Mä herään aina ennen 6:00 ja lähden siinä aina 7:00 töihin. Ja mä olen aina ehtinyt, vaikka mä lähden 7:00 töihin. No me ei taas ole 7:00. Mä lähden siinä jotain. Riippuu, että mitä mä teen, niin sellaista juttua, että riippuu, että mitä mä teen siinä vaiheessa, kun mä esimerkiksi mä voin maatneta itteeni, pestä hampaat. Niin. Siinä menee aika kauan. Mut aina on ehtinyt, kun mä olen siinä ennen 7:30 lähtenyt, niin aina ennen on ehtinyt ennen 9:00 töihin. Jos paprikapannu ei oo hidastelija aamulla, niin kyllä se ehtis töihin, kun se kulkee pyörällä. Ja mä kävelen. Mä katsoisin, mulla on tullut verta nokasta, mun kamera tekee juttujansa. Mä kuvaan vähän myöhemmin, koska mä haluan kuunnella musiikkiin nyt, että joo, se on moro.